Moikka! Tänään tehdään ihan todella meheviä, ihania suklaisia brownie-paloja. Ja mulla on testissä samalla mun uusi brownie-ruoka, mikä on ihan mahtava väline just semmoisten oikein mehevien brownie-palojen tekemiseen, koska tässä ruudussa on tosi hyvä lämmönjohtaminen ja siinä on hinnoitettu hinta. Mä käytän kuitenkin tänään myös leivinpaperia, mikä mä oon leikannut valmiiksi tämän pannon kokoiseksi tai puuan kokoiseksi, koska silloin se irtoaa paremmin se brownie sieltä puuasta. Mulla on käytössä tänään mun vanha resepti, mitä itse asiassa löytyy vielä blogista.